Tiedät sä, mitä on kanatikkari? Ei hätää, mä kerron sulle. Nyt on kova. Grillataan nimittäin krispikanatikkareita. Naapurin maalaiskanan kanatikkari Crispy on just tupsahtanut K-kauppoihin. Se on tuommoinen amerikkalainen kiva street food -ruoka, mitä syödään upeiden soosien kanssa. Ja tikkarihan saa nimityksen siitä, kun sitä kypsennetään, niin siitä se liha lähtee menemään alaspäin tuosta luusta ja saat kiinni sitä tikkarista. Se on tosi kiva syödä, se on rapea ja hyvän makuinen. Ja nyt mä näytän teille, miten se tehdään. Nyt mulla on täällä kuuma grilli tällä hetkellä, mihin mä haluan nopeasti saada niinku rapeen pinnan ja sitten mä lasken lämpöä ja annan niitten ikään kuin hautua kypsäksi. Mutta nyt painetaan niin sanotusti kaasupohjassa ensimmäiset 5 minuuttia. Odotellaan ensin pari minuuttia, sitten katsotaan ja käännetään. Odotellaan pari minuuttia, käännetään, pari minuuttia, käännetään, pari minuuttia ja käännetään. Näillä me mennään. Täällä meillä on saanut tosi kauniin väri nämä meidän kanatikkarit, niin nostaa nyt tänne ylös epäsuoraan lämpöön. Mulla on tältä puolelta lämmöt pois, lämpö tulee täältä ja kiertää sitten, kun mä laitan kannen kiinni. Ja tästä niin kuin huomaa, että se alkaa se liha pakeneen tosta, niin täällä on niin kuin se tikkari varsi, mistä saa kiinni. Ja kaiken kaikkiaan tässä menee noin 1,5 tuntia, että mä annan varmaan levätä täällä nyt 1,5 tuntia, niin tulee ihanan mehevää ja rapeeta kana. Nyt aletaan tekemään kastikkeet. Ja meidän kastikkeethan tulee Koreasta, Jenkeistä ja Etelä-Amerikasta. Nyt tehdään ne. Alabama-kastike. Ja pannaan tosta pikkusen kämmen selälle ja se on maalissa. Ihana hapokkuus, tasainen. Pieni chili tulee sieltä. Yes. Makumatkaamme siirtyy seuraavaksi Koreaan. Valmistamme korealaisen barbecue-kastikkeen. Ja siihen me tarvitaan 0,5 desiä kohjuan tahnaa. Ja tämä on tehty fermentoidusta chileistä. Tosi täyteläinen, kiva, terävä chilin maku. Nyt siirrymme Koreaan. Ai, tuo raikkaus, chilisyys ja lempeä makeus. Oikein mahtava. No niin, ja makumatkahan ei jäänyt tähän, vaan se jatkuu. Ja nyt mennään Etelä-Amerikkaan ja tehdään chimichurri-kastike. Oikein tuommoinen klassinen, ihana, yrttinen kastike. Oi, mikä aromaattisuus tulee noista yrteistä. Sitruunahapokkuus ja pieni chili. Todella fressi, ihana. Nyt nuo kanatikkari krispit on ollut 1,5 tuntia tuolla hautumassa. Ne on täydellisessä kypsyydessä. Eli ne on täysin kypsiä, sieltä näkyy luuta, liha on siinä vaiheessa, se irtoaa tuosta luusta, se on mehevä ja tässä on rapea kuori. Nyt on se hetki, että päästään laittamaan tämä ruoka esille. Ja mähän tarjoisin tämän oikein hyvän salaatin kanssa, katsoa mitkä kauden vihannekset siellä on parhaimmillaan ja niistä vaan vinaigrettiä ja tätä. Ja meillä on 3 mahtavaa kastiketta, mitkä käy myös se salaatin kanssa. Nyt nautitaan! Hyvää ruokahalu! Katso koko resepti osoitteesta kruoka.fi.